So 15 kilos is pidätkö se Joo, sano mulle NYT, kun se lähtee samaan. Tuolla, joo. Let's go. Hyvä, 2. Se tukippyä, just. 2. Ja. Hyvä. Ja toinen. Hyvä. Noin, siinä on 35 kiloa. Ei muuta kuin lisää painoa. kurkkaako sä et settiä? Pidä kurkkaa vielä. Joo. On päällä. Ja 45 kiloa. Tässä tulee päivää. Kaksi, hyvä. Ja 2 kyykkyä. Just. 1. 2. Ja sitten 2 jätkiä. Hyvä. Hyvä. 1. Ja toinen. Hyvä. Just noin. Hyvä. Hyvä, Sari. Hyvin aikaa. Ota vähän happea, on aikaa sinusta 2 minuuttia yli. Toi on vähän siinä ja siinä. Pistät lisäisi aikaa, sitten tulee tosi hyvä oli, ei olisi ollut mitään. Ei mitään hätää. 1, 2, 5. Eli 47. Mitä siinä sitten menee? Sari, hyvä vahti vaan. Hyvin aikaa, ei mitään hätää. Ja tosta tulee. Hyvä, just. 1. Ja toinen. Hyvä, just. Hyvä, 1. Hyvä, Sari. 2. Just. Kyllä, hyvä, 1. Ja toinen. Hyvä, loistavaa, hyvä, Sari. En laita enää. Joo. Hyvä, Sari, tosi hyvin meni. Ja kevyttä oli. Hyvä. Tekitkö sä niin, että sun pitää ite noin? Näitten kanssa yhdessä. Se on täällä. 15 minuuttia lähtöä. Siis 15 sekuntia. 10 sekuntia. 30 tuplaa. 5, 4, 3,
2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. Hyvä Sari. 6, 7, 8, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hyvä. 10 enää. 20 jo. Kaavi, kaakaa, kaakoo, kaanee, kaavi, kaakui, kaavi. 5 enää. Hyvä Sari, loistavaa. Kaaku, kaasee, kaakasi, kaaysi. 28. 2 vielä. Kaaysi, 3. 1 vielä. 30. Hyvä, loistavaa. Sitten 15 push-pressiä. Hyvä Sari, hyvin aikaa, ei mitään hätää. Tosi hyvin meni noput. Hyvä, tanko vaan ylös. Hyvä. 1, 2, 3, 4, hyvä. 5, loistava Sari. Hyvä, ravistelu. 5 tehty. Ja ylös vaan. 6, 7, loistavaa. Hyvä Sari. 8, hyvä. 9, hyvä Sari. 10, hyvä. Pieni ravistelu ja sitten tankoilemaan. No niin, kiinni vaan. Hyvä Sari, 5 enää jäljellä. Viisi enää. 11. 12. Hyvä. 13. Hyvä. 2 enää. 14. Hyvä. 1 enää. 15. Hyvä. Loistavaa. Sitten vaan aamukäsiin. Hyvä. Se lähtee vaan. 1, 2, 1. Ei mitään hätää. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Hyvä Sari. 7. Hyvä. Ei mitään. 8, 9, 10, 11, 12, 11. Hyvä Sari. Hyvin menee. Kerkeät hyvin, ei mitään hätää. Saat tehtyä nää. Kaato, kooto, 12. Hyvä Sari. Kooto, meeto, viito, kuuto, 15. Hyvä Sari, puolet enää. Saat tehtyä nää. Kuuto, seeto, kasito, kusito, 20. Hyvä. 10 enää. Saat tehtyä. KY, 21. Hyvä Sari. Kaakaa, kaakoo, 22. Hyvä. Kaakoo, kaane, 23, hyvä. Kaane, kaavi, 24, hyvä Sari, saat tehtyä. Hyvä, 5 vielä. Kaavi, 25. Kiitos. Hyvin meni. Hyvä Sari. Toi meni kyllä tosi nopeasti jotenkin toi aika. Ihan hirveän nopeasti. Näytätkö sitä paperia? Joo. Kiitos.